Miten tämä näytelmä valikoitui teidän teatterin kesänäytelmäksi? Joo, eli meillä on siis tapana ollutkin tehdä tällaista koko perheen teatteria täällä Rämsössä, että tämä on tavallaan hyvä jatkumo aikaisemmille teoksille, mitä meillä on täällä esitetty. Ja tämä Pocahontas tässä on tosiaan semmoinen hyvä seikkailullinen tarina kerrottavana, ne sopii tänne meille Rämsöseen kyllä. Meillä on tosi iso porukka tänä vuonna, niin kuin joka vuosi kyllä, että tosiaan Vammalasta ja Vesilahdesta, tässä Sastamalan ja Vesilahden alueelta on pääosin ja muutamissa ympäristökunnista on porukkaa ja paljon lapsia taas kerran, niin kuin täällä usein on ollutkin. Oikein hyvä henki meillä täällä, että kiva tehdä tällä porukalla sitten tätä juttua kyllä. Minkälainen tarina tästä nyt syntyy? No tästä tulee tällainen hyvin seikkailullinen intiaaniprinsessaan kasvutarina ja toisaalta myös kertoo ristiriidoista, mutta toisaalta niin kuin huumorin kautta viedään tätä seikkailua eteenpäin. Me ollaan vähän aikaisesti vasta siirrytty tänne ulkotiloihin harjoittelemaan, sen takia ei olla hirveästi vielä loppujen lopuksi. Harjoituskertoja ei ole paljon takana, mutta näytelmä on kyllä hyvällä alulla. Meillä on hyvä käsikirjoitus Rami Saarijärven tekemä, että siihen pohjalle tällä hyvällä porukalla on kyllä helppo lähteä tekemään sitten näytelmää. No miten tämä näytelmä sopii tähän miljööseen? Oikein hyvin, että tosiaan kun intiaaneille kuuluu kanootit esimerkiksi ja niin poispäin ja englantilaiset tulee laivalla sitten sinne intiaanien luokse, niin kyllä tuo järvielementtinä on tuossa tosi hyvä, että sopii oikein hyvin ja muutenkin luonnossa liikutaan näytelmässä, niin tässä luonto on kyllähän ympärillä, että sen puolen oikein ideaali miljö tuollaiselle tarinalle. Kyllä, aivan mahtavasti tässä. Joo. Kyllä. Teillä on tässä musiikkiakin mukana. Joo, tosiaan, että tänä vuonna on kuorokin, että kun Rämsön käsiteatterin 30-vuotis, muistaakseni juhlavuotta tässä vietetään, niin sitten on haluttu uusia elementtejä ottaa myös mukaan. Ja musiikkia on elävää musiikkia tosiaan, kuten mainitsit, että Pekka Murron ja Juuso Lähdekorven tekemä musiikki tähän tosiaan, että ihan tätä teosta varten sitten tehty. Että mielellään olen tekemässä kyllä tätä juttua, että oikein hieno teos tulee. Hienoa. Mitä vielä voisit kertoa niille, jotka nyt Vesikielellä odottaa, että pääsevät katsomaan? Että vielä hetki täytyy malttaa odottaa, että tosiaan sitten kesäkuun lopussa starttaa tosiaan näytökset ja mielellään me odotetaan ihan koko perheellä katsomaan tänne lähempää ja kauempaakin. Ensinnäkin Rämsön miljöitä, mutta sitten myös tätä esitystä, jota me kaikki tällä rakkaudella tehdään.